Tervetuloa, numero dokumentti 2013. 4 päivää tänä vuonna eessä. Katsotaan, miten tässä käy. Mennään jo keskiviikkona. Nyt tässä just Volvo tulille ja lähdetään Jämsästä painaa, niin nyt on pakko keskittyä ajamiseen, niin palataan asiaa tien päällä. Ensimmäisellä välipysäkillä pikainen pysäkki, otetaan rekvisiittaa vielä mukaan. Kello on 5 keskiviikko iltapäivää. Tästä lähdetään paahtaan, 3 tuntia ajetaan. Sitten ollaan perillä, ruvetaan pistää leiriä kasaan ja kiskoon viinaa ja kaljaa ja grillailee ja katsotaan mitä tästä illasta tulee. Ja huomenna sitten alkaa virallisesti numerot pippalot, että varmaan tulee päivitystä vielä tien päältä kun päästään, mutta viimeistään sit kun leiri on kasassa, niin ruvetaan katteleen tosissaan tätä. Mä oon aina halunnut sanoa tämän. Mä oon kerätty Lassi kanssa juomaan kohdassa. Mutta mä en oo koskaan sanonut sitä. Mulla on lähdetään vuosi jatkuu. Tää jää autoa. Onks toi... Hei, jumala! Onks tää hieno? Onks toi... Oh, se on kamera. In the switch in the lanes with the car by my side. Come mousing by is a school bus in front of me. Next day top, tick top, then it's me. It's Friday, it's a weekend. We gonna have fun, come on, come on, y'all. Päivä 17.45. Tässä on matka kohti Nummea alkanut. Semmonen reilu 2 tuntia vielä matka-aikaa jäljellä. Keli näyttää ihan hemmetin hyvältä. Ja eessä joku ihan saatana hidas ajelija eessä. Lumummo. Ei anneta sen häiritä. Fiilis alkaa olla ihan kohillaan, vaikka väsyttää on nälkä ja tietää, ettei vielä 3 tuntiin pääse todennäköisesti koskee oluiseen. Kaivetaan meistä haavassa. Mutta eiköhän tää yleissuola ole ihan hyvin jo aluillaan. Iltaa. Ensimmäistä kertaa reissussa mukaan on 2 olutta matkaa kohti päämäärää. Toiveensa täytän. Nyt ei tahan lähteä, kun oli vitusti painoa paljon mitään. Niin, tultiin tähän pysähyksiin välillä. Kamera lenti penki alle, pakko oli pysähtyä. Musiikki on ykkösluokkaa, niin kuin heavy-festareilla kuuluu olla. Vähän eri meininki. Matkalla Nummirokki, niin meininki on tämä. Kello on väyli 7. Keskiviikko tällä kertaa. Mennään päivää aikaisemmin, niin vittu tästä ei tule mitään. Ei saatana mitään, mutta... Eikö tuon vuoden ajan toi? Yritetään. Katsotaan sitten, kun päästään perille, niin jatketaan dokumenttia siellä. Niin tässä on 2 selvinpäistä olevaa tällä hetkellä. Vielä. Tunti. Tässä nyt näitä Numme hiettäneitä ajelemassa. Kello on 7:50. Elikkä mitäs meillä on matkaa semmonen noin 10 kilometriä. Fiilis ei oo kadonnut vielä mihkään, mikä ehkä ihan hyvä. Ja noilla on kaljaa, mulla ei vieläkään oo. Siitä vois vähän antaa noottia. Se on tää kuskin epäreilu ja vittumainen tehtävä olla ilman sitä ennen leirin aloittaa. Keli näyttäisi olevan kohtuullisen hyvä. Kotoa kun lähti, näytettiin, että täällä mukaan olisi jotakin 15 lämmintä, mutta näyttää 20 olevan lähempänä. Kohta saadaan ehkä leiri pystyyn, kun ehkä löydetään sinne perille. Ja niin.
2 kilometriä seuraavaan käännökseen, joten kamera kuvaa takapenkkiä. Ei. Vittu. Nyt ollaan saavuttu, ollaan paikka päällä, kello on 8:30, keskiviikko. Ruvetaan nyt nauttimaan, grillaamaan, pikkuhiljaa leiri kasaa. Kyllä tästä saatana festarit aikaiseksi saadaan, ei ole ongelma eikä mikään. Tässä nyt kun saadaan homma toimimaan. Olisiko puolisen tuntia sitten saavuttiin tänne leiritäalueelle. Täällä semmonen vajaa kymmenkunta leiriä jo näkyy olevan. Hyvä keli, pirusti hyttysiä. Otetaan seuraavaa tai viimeistä meidän porukan jäsenistöä, helesteenä. Ja että saatais tää se joku loppuleiri pystyy, että tää on vähän vielä näyttää lähinnä siltä kuin että oltais etto peltoon. Mutta kai se sitten siitä alkaa, kun saadaan kaikki pikkupaskat pystyyn. Ja kuten huomaatte, lippu ollaan jo saatu salkoon. Ja tässähän tulee meidän tietty oikea hosti, Aksu. Vanha kun on Aksu. Tervetuloa numerodokumentti 2013. Tää on mitä? 4. dokumentti. Kiitos kaikille katsojille ja tervetuloa tulihan se siellä. No niin, ei muuta kuin juhannusta ja heavy metallia. Se ei muuta, tervetuloa mukaan ja katsotaan tänä vuonna taas. Varmaan mennään samalla, että kauheasti viinaa, sekoilua, bändejä tulee tottakai ja yritetään haastatella ehkä jopa sinulle. Tervetuloa takaisin ja nyt on liput salossa, ei oikein liehu, kun on liehukku ei tuule tosiaan ja nyt näköjään mäkin sain jonkinnäköistä kaljakastetta. Mutta saattaa olla, että Sven tietää mitä tehdä ja se on sillä tavalla, että kun Sven tulee, niin Sven opettaa pistaamaan. Se on Sven. Sain sulla vestari auki. Niin? Mulla on nälkä. Päivää vaan kaikille. Päivää vaan! Päivää vaan! Mä oon se, joka kuvaa sun jossa, kun nää perseilee. Hei vaan. Ja muun muassa se... Hei! Se vitun kuvan laatu paranee, kun mulla on tämmönen. Piilomainontaa on kaikkialla. Niin. Mutta nyt on nälkä. Ajattelin syö grillimaisterin makkaraa. Kohta. Iltaa. Tunnelmia. No, ensimmäinen rundi heitettiin ja porukka näyttää olla vähän saatanan mukavaa. Ja yläpuolella on tuolla ihan helvetissä leirejä. Ja siellä on aika kova meno jo nyt tällä hetkellä päällä ja ensimmäistä tuli jo viime lauantaina, että kyllä se näyttää ihan hyvältä. Eiköhän tää tästä. Man in Finland, when they're drunk, they're like... Oh, look a hole. Actually, we're gonna burn that scene about that. That'll do. Just fondling his pouch. Nothing more. Because we got a band here, Rytmi Häiri, that sings about we get drunk and we get gay. Actually, and that is the Finnish way. It's awesome band. It's on Sunday slow. Rytmi Häiri. At first I was afraid. Second blast. And now I was petrified. Before the podium. Good thing how I'm gonna live without you by my side. Songs are about. So many guys thinking how you did wrong, and I grew strong. And now I try to get along and you back. Well, this is my first time here, so basically I do not know. Mikä fiilis? So you're in your little round. Irtoako? Irtoako? Ei vielä. Eikö vielä? Ees vähän. It's on the internet, but they made out flyers here. Change that stupid luck. I took it wrong. Täällä on ollut tää puutta. Jaha! Veraali! Lompa lähti veraaliksi. Näin kasataan grilli jämsäläisittäin. Valt! Koko vitun valt. Tää on yleistä pahetta. Tää todella vaikea. Ei se ole yleistä pahetta, vaan yleistä ympäristöä. Tää menee hankalaksi. Vaikeeksi. Minä en oo. Tää ei mene enää käsivoimaksi. Antakaa joku vittu avain. Oota hetki.
Tällainen ohut avain. Nyt irti on munasta. Tuo on hyvä. Hei. Oh. Älä katkaise sitä, se on ainut mikä mulla on häkkiä. Oli. Se mennään rälläkään. Lasse sulle soi puhelin. Anna Aksille. Anna Aksille. Mitä kippua? Tässä on 666 ja teitetty tuo. Älä yhtään naurata. Tuu vittu ite kasaamaan, saatana. Ei se oo mun työtä. Lassehan se tässä nälkäsi oli. Ja nyt se hoipertelee tuolla. Kato ohjeita! Meidän grillissä on yksi vitun jalka jo. Se on jo alku. Kato ohjeet! No katon. Se näyttää upolta. Se näyttää upoa pesuupolta. Vips! Vitun paska grilli. Toi yksi vitun sankari lähti tonne. Jos se lähti Hannuun neuvoa, mitä se pääsee tänne. Mä en kyllä tiedä miksi se meni tonne asti, mutta... Se voi olla, että se lähti kotoa. On kuitenkin kohtaisen hankala tohon löytää ensimmäistä kertaa. Päivää. Miten teltan kasaaminen onnistui? Tämä menee aivan päin pitkään. Omaksi puolustuksekseni ja meidän kaikkien muidenkin. Niin tota, armeijassa meitä oli muitakin tekemässä tätä ja ne oli selvin päin. Mitä vittu ja pahjaa? Mites täällä tellan kasaus? Mitä tuskaa? Oi. Eikö hetken tähän olikin nummi? Lehö. Ja Miro Poserra. Tää on hyvä lopettaa. Joo, ensimmäinen totta, niin teltta 10 vuotta ja tää näyttää melkein teltalta. Sinne päin. Peukkuja. Tää on hyvä lopettaa. Are you motherfucker ready? Tori! Tervetuloa numero dokumentti 2013. Once again, motherfuckers. Nyt on leiri pystyssä. Grilli rupee lämpenee. Ihmiset on juotettu, sanotaanko näin. Oikea sana marinoitu. Leiri on pystyssä. Leiri näyttää toistaiseksi ihan hyvältä. Meillä näyttää olla vähän mukavat naapuritkin vielä ennen kuin ne vittuuntuu meihin kaikkiin. Ja tota, ei tässä mitään muuta kuin suomalaista juhannusta ja viinaa ja vesisadetta ja heavy metallia ja sitä peruspaskaa mitä tää aina on. Niinku, liittykää helvetissä mukaan, nastaa tulee. Tuo se on jumalauta seksikästä touhua. Se on sun vuoro. 60 tai jotain. Taito vielä, että voitte kovia jotain esiin. On huoli saamassa. Ei ole juhannut ilman jääkermaestereja. Vähän niinku joulu ei ole joulu ilman joulupukkia. Ei ole juhannut ilman jääkermaestereja.
Nyt rupeaa olemaan oikeasti. Motherfucking good old times. Ensimmäinen ilta alkaa ole puolessa välissä, tai ehkä aluillaan. Kelle on ollut kuumana. Makkaraa silillä ja pekonilla. Ja 2-3 marinailla, mä en tiedä mitä hyökkäämistä laitettiin. Taustalla soi ihan vitun hyvä bändi. Sitä saatte etsiä netissä, että mikä se on. Tässä osa porukasta lähti katselemaan, kun meitä on kuitenkin aika paljon ensikertalaisia, että mikä tämä alue on. Ja lähtivät etsimään norjalaisia. Ja tutustumaan heitä Kampiinaan. Mä epäilen, että norjalaiset enää halu huomenna nähdä meitä missään tapauksessa. Mutta sitä sattuu. Kuten huomaatte, meillä on ainakin yksi Cthulhu mukana. Mä olin näkemään niitä parhaimmillaan 3 kappaletta. Jostain kumman syystä meillä on ollut tämmöistä mukana, Korki Hukku. Maistuu melkein Gambinalle, siinä vaiheessa kun enää ei poltetta huomaa. Elikkä ihan vitu jees. Ja makkaraimella ihan tarpeeksi, pekonia ei. Mutta kohta ehkä päästään sitten makkaraankin vetää kituusiin, eikä vaan oottele, että milloin ne palaa pohjaa. Tuo hukka on silipäntä selkeä. No se on aina korttia, homot! 2013 dokumentti jälleen ja keskiviikko yö. Kello on lue, tietää mitä. Ja meillä on Kimmo täällä. Tänään päivä! Mitä Kimmo? Onko hyvä meininki? On kuule helvetin hyvä meininki. Just kun tulit paikalle. Tänään näin tos 4 aikaa päivä. No niin. Onko Kimmolla mitään bändejä, mitä on? Podomi, Amano Martti, Mars, Prince Brunesti ja Solverkki ja vittu moni ja... No siinähän on heviä ihan tarpeen. Onko sä ekaa kertaa? Toista. Oliko sä viime vuonna vai? Oli, kyllä, kuule viime vuonna. Mulla sama täällä jossain. Ai saatana, sä oot kuule ollut monta vuotta. No, mä oon leikannut vanhat jo pois, niin just mä oon täällä useamman vuoden ollut. Just niin. Hei, sä oot se sama äijä, joka on ollut YouTubessa useamman kerran. Joo, joka vuosi. Onne, hieno äijä. Oli kiitos. Hyvä, nyt säkin oot YouTubessa. Että onneksi olkoon vaan. Kyllä. Hieno. Nyt saat kameralle sanoa mitä haluat. Sana on täysin. Morjesta päivää, kannattaa tulla tänne. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia ja jeps. Helvetin hauskaa juhannusta. Jeps, samaten kameraajalle. Siitä lähtee. Moro. Tää on ihan ok sit. Siinä teille vitun YouTube Numbirock 2013 on virallisesti alkanut, perkele! No niin, just. Numbirock dokumentti. Mitä vittua mun pitäis enää sanoa? Tää ei oo se alkanut vielä. Ja mä oon jo käynyt uimassa joku vitun randomin jannun vitun uimaalta. On ihan hyvä feininki. Vittu mä oon läpi märkä, paleneeni saatanasti. Mutta niin, vittu, jees. Ei kai siihen mitään muuta voi enää sanoa. Mitään muuta kuin huomenna lisää, huomenna vitusti itsestänä yönä. Ja sitten mä en tiedä mitä pitää sanoa. Juon tänään vitusti lisää, sit juodaan huomenna vitusti lisää, yli huomenna ja päivän sen jälkeen aivan sama. Nyt on vittu juhannus, come on! Kesä kuivattaa, perkele! Aaaaaa, numero! Tiedätkö mitä mä tein just tän dokumentin eteen? Mä heittäydyin vaatteet päällä uima-altaaseen. Koska miksei? Sä et tunnista mun ölinä, kun mä huotin. Mä luulin, että sä puhut ulissas. Sä sairas paska.
Mä sä oot lukita noita, mutta se on just... Sairas paska! Sä luulit, että mä puhun jollekin naiselle? Miks vitussa? Ihan niinku mä saisin naisia! Sulla on kylmä! Sulla on kylmä! Mä vittu kävelin tänne märissä vaatteessa, kun mä menin vaatteet päällä vittuun uimaalta. Että suksis sinä ja sinun vittun kylmäs tonne suuntaan, saatana, ja tuu puhuu sen jälkeen. Mä suunnista nyt kyllä tonne. Joo, niin suunnista vittu ja vähän vitun lujaa, ennen kuin niin, vittu oikeesti rupeaa tulee vitun kylmä. Perseessä, kun mä en oo kun vittu puolet sun koosta, mutta niinku vittu, nyt vittu. Läskellä on kylmä. Vittu lä... Laskittu lepposia tai jotain sinne. Ei oo. Läski! Omo. Niin on, mut mikä sä oot? Läski. Läski! Noni, ja... Olisiko se ensimmäinen yö pikkuhiljaa paketissa, koska voi vitu vittu. Joo, kyllä ollaan taas parhaita kamerita kaikki. Niin. Mut huomenna tulee bändejä, tulee dokumenttia, ja ollaan koko lailla tosissaan. Tosissa. Eli hukut sä sinne uimaalta sen? Melko varmasti. Vai mennäkö uimaan ihan järjestä? Joku teistä hukuttaa mut sinne uimaalta sen. Mennään järveen. Mut ei! Ei tarvi mennä suihkuun. Netti on pesty tältä reissuun. Tai sit saa soittaa. Puhelin numero on 040 ja siitä pois. Ei Jani yritä edes kuvauksen kanssa olla niinku... Se tuoli kaatuu kohta. Heilu. Tosta ei tuu vittu yhtään mitään. Nummirokki. Onko meillä mukavaa? Se on mun puhel. Onks sulla? Kuka vittu? On muuten hyvä biisi. No Murhavartikainen, kuka on muukaan? No niin, sitten. Kysypä mitä asia. No mitä? No joo, mä olin nukkumassa. Mitä vittua sä luulet tämän teen? Yritän polttaa meidän katosta ja silleen. Mä hyppäsin just uima-altaaseen. Niin. Vaatteet päällä. Niin. Joo. Ei täällä mitään. Kaikki nukkuu paitsi me. Jani, Jussi ja poika ja minä. Me yritetään polttaa meidän telttaa. Niin. Joo, on jos otan niin tapa. Senhän mä juttu. Noni. Joo, moi. Missä vitussa Miro on ollut? Missä vitussa Miro on? Mitä helvetti, en minä. Edelleen keskiviikko yö. Ja kello on ihan vitusti. Ei kiinnosta paskaakaan ketään vittu. Mä setä hypiin uimaltaisiin. Koska, miksei, ja vittu peli soi, kalja maistuu, vittu nuotiosta kuumana, perkele. Homma toimii niinku pitää. Päivitetään nyt tässä keskellä yötä, koko vittu homma vielä kerran. Ja katsotaan, jos yöllä lähtee jotain. Jos lähtee, niin se on melko varmasti aika vittu korua matki. Mut huomenna viimeistään, ja jos ei mitään muuta, niin tuolla lähdetään katselee bändejä ja yöllä ja käydään vähän katselee koruja ja vitun paitoja ja kaikkea mitä tuolla nyt on tarjottavaa. Me tuodaan teille koko vitun hässäkkä huomenna. Mä lupaan kaikille katsojille. Huomenna kierretään vitun kaikki pojut, mitkä on vaan auki. Ja se tulee videolle. Ja käydään vähän katsomassa ja ryyppäämässä ja pidetään vaan vitun hieno juhannus. Ja niinku, ei tähän voi enää lisätä mitään, niinku, siitä ollaan huomella ja silleen. Aktuaali.
I can see shit! Oota! Kuva alamme sinne. Oota! Lehmonenhan siitä saa mennä ensi puoleksi tota. Mikä tuo aivan oksentaa siellä talossa? Moro? Hei, tää on meidän juhannuskoilta, että sitä ei saa kaalaa. Mä koistan tappasin pojan jo. Ei! Tää on meidän juhannuskoilta. Päivitystä. Arvoisat naapurit. Olen ruvennut ryyppiä. Arvoisat naapurit. Manokset on nummassa. Mitä sä teet sun juhannuksella? Mitä tästä opitaan? Ei oo tätä huikkaa tölkistämistä tumppeen. Ja se vitun kusipää, joka tumppas tänne, niin... No niin. Tiedätkö? Vittu. Melko varmasti minä itse, mutta kuitenkin. Niin, paljon mahdollisuuksia. Joo, tumppien juominen huono idea, mutta niinku, juhannut. Mitä vittua sä ootit tästä? Aamun päivitys. Lähteekö? Lähteekö sulle? Brei! Tästä lähetään. Eikö mun selvitä vielä? Ehti naapritkin pois. Sieltä ne lähti. Teltat jää, mutta autot lähti. Mitä Jussi? Mä en tiedä, että onko tässä kapulaa vai kylmä vai... mikä, mutta... tutisuttaa, tupisuttaa. Se oli kyllä ihan hyvä, että... illalla saatiin naapurileirin naiset lähtemään, aamulla saatiin miehet. Vaihdatko tämän uudestaan sinulla? Ensimmäinen päivä. Torstai. Mä stoksesin mun autosta ulos. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mistä sun varaa sä oot tehnyt sun? Homma on sillä tavalla, että kello on... tota... 10:15. Porukkaa. Ajolla. No sen välisen voi sanoa, että kuka lähes selvinpäin. Tätä lähes selvinpäin kuko. No oksettaa taas. Vittu. Tästä ei ole yhtään mitään. Ei vitu mitään. Mutta, jos levetään uimaalla, niin sukelletaan taas. Katsotaan mitä vitun typerää tänään keksitään. Tänään on bändejäkin. Ehkä. Kuulemma. Niin kuulemma. Pojat ainakin osas kertoa. Ei mitään. Roikkukaa messissä, niin katsotaan mihin seikkailuihin tänään päädytään. Mä muistan taas jotain oikein. Mä kauheesti muista eilisellä illalla. Niin. Kyllä. Kattokaa se edellinen dokumenttipätkä. Kattokaa vittun keskiviikko. Ajokorttien rekisteri ote. Numerot dokumentti 2013 ja tota, ollaan tässä kojuilla pyörimässä. Asialliset paijat, asialliset lasit, asialliset liput, asialliset myyjät. Miks ei? Me tingattiin vähän. No ihan vitu sanottu. Ei asiallinen akku. Joo, korkki hävis, juo pois. Pistä laukku. Ei, sitä ei enää ole. Ahaa, eli se täytyy juo pois. Se täytyy juo pois. No niin. Ei tässä mitään tota... tutustutaan ihmisiin, katsellaan vähän meininkiä, odotellaan ensimmäisiä bändejä. Ja tota, sillä tavalla. Näyttää muuten hyvältä. You're looking cool, man. Saa! Vittu! Varo, siinä on grilli vieressä. Vittu! Taas! Sitä taas! Vittu! Hieno meni poikkuttaa tänään.
Mies sanotakin menee, Eiköhän sulle sanottu useampaa. Mä en välttämättä halua nähdä tätä, mutta nyt sekin on nauhalla. Niin. Vieläkö on sanottavaa? Viimeiset sanot. Sun tekee päivitys. Kato tota. Me Harry Potter. Sven Potter. Hello. Sven. Sven Potter. ja. Ei myönnä. Jari. Takasin Vaasa. Lisä alkoholia mukaan ja Vaasa. This is good shit. Ja sitten ne tulee käymään täällä ja sitten tapahtuu jämsä ja tämmösen yhteen törmässä, koska vaasalaiset uhkas niinku jotain nää kännit. Siitä tapahtuu asioita. Never. Hello! Näyttö. Potteri. Tässä nyt rupeaa olemaan pikkuhiljaa se tilanne, että pelikin on kohdallaan. Vittu. Lähdetään vaihtaa kohta lippuja rannekkeisiin, että päästään paikan päälle ja päästään katselemaan bändejä, tsekkaan tilalle miltä tänään näyttää. Että niin lisää matskua tulee, kun saadaan rannekkeitä päästään ihan alueelle. Niin. Siikataan siellä. Hei, täällä on kamera. Mä voin tulla kertomaan mun terveiset. Moi. Hyvää numerokkia. Jätä mulle jämä. Mä en oo polttanut 2 vuoteen. Nyt mä poltin sä mut. Oli paha. Heippa. Hei, moikka Beleri Aitta Nois. Aa, oh, mitä mä otan ostaa? Mäkin on Beleri Aitta Nois. Mä arvan kauhua huomittaa. Are you fucking kidding me? Rikko itteni. Are you fucking kidding me? Ai vittu. Ei. Joo. Tarviko auttaa? No vähän voisit kyllä, mutta tää kato, tää on vähän rikki tää peukalo tällä hetkellä. Tarviko ravista? Sitä ei tarvi, mutta niinku näin käy kun aksu hyppää niska. Turpo ja haava tulee. Meillä on. Mutta mikä muuten fiilis? Ihan vitu jees. Paras nummi ever. Taas. Tää vaan paranee joka vuosi. Joka vuosi paranee. All right. Mä lähden katselemaan tuonne toisen leiriin. Koita sä peret se. Mä voin tulla ravistaa jos huuot apua. Niin. Kohta mennään Vaasalle ja käymään uudestaan. Lähetään käymään. Mä en oo vielä kerinyt sinne asti. Noniin. Mennäänkö puske? Ei, tää mä en pysty kato sattuu niin paljon kuin taittaa. Kuvaus on alkanut.
No niin, numero 2013, lähdetään vaihtamaan liput rannekkeisiin torstai, kaikki on ruokittu, marinoitu, whatever. Tervettiin herrasmiehiin täällä leiritäalueella, jos nimiä voi kysyä tässä ohimelle. Henkka. Niko. No niin, onko jätkät monetta kertaa? Toista. Lähettekö kattoo tiettyä bändiä vai? Niitähän löytyy. Onko jotain sellaisia tänä vuonna, mitä niinku erityisesti on pakko päästä? Ensiperum, aina kova. Vieläpä. Saatana! Jätkillä hyvä meno, kalja maistuu, grillit on pystyssä ja... Kyllä. Ei mitään. On lasitkin ostettu, vaikka nollon näköiset, mutta ei mitään, päähän vaan ja niin, päähän vaan. Hei, ei mitään, helvetti, hienoa. Hyvää juhannusta jätkille ja samoin sinne niin. Hei, lippu korkealle. Kiitoksia. Nähdään YouTubessa.
ensimmäinen bändi ollaan nähty. Lost Society. Sen jälkeen käytiin hakemaan vähän ruokaa. Osa ruoasta oli ihan hyvää. Itse kaikki. Jotkut tykkää, jotkut ei. Polttaa suus kivasti. Ja otin vaan Inferno sipsejä. Poppamies kojuusto. Täytyy sanoa, että Lost Society tyypit on 20-kymppisiä. Niin, ei vittu nyt energiaa. No oikeesti jotakin Duracell pupuja. Täytyy sanoa, että vaikka et tiedä bändiä, käy kattoo. Ihan oikeesti. Ihan vitun tiukkaa settiä. Omat fiilikset tällä hetkellä koko Nummesta. Tästä tulee jotain ihan vitu eeppistä. Ihan vitu eeppistä. Nyt vittu mennään! Kakkosbändi kohta! Jos joku niinku vittu vielä täällä vittu runkkareista epäilee, että tää ei oo vittu paras festivaali tällä kesällä, niin vittu haistako paskan koko vitun vittu! Ei mitään. Sen verran hurjia lihapullia, että niitä ei mies syö. Ei silloin mitään vitun väliä. Hevi soi, mä oon päissä niinku vitun lankan poikana ja perkele! Lähetään kattoo kakkosbändiä, mä en muista mikä vittu se on. Onko sillä mitään vitun väliä? Arvo mitä? Siitä teille saatana homot, lähetään kuuntelemaan vähän heviä. Poika sanoo tähän yhden sana. Otetaanko jäksyä? Otetaan. Otetaan jäksyä. Tässä ootellessa battle beastia. Mä luun beastia, vittu battle beastia kuitenkin. Me tervettiin tämmöseen herttaseen pariskuntaan. Nimi jos... VV. Aino. Noniin, ootteko ekaa kertaa? Neljättä kertaa. Ensimmäistä kertaa. Kunnioitettava neljä kertaa. Kiitos. Prospekti ensimmäistä kertaa. Tervetuloa, tervetuloa. Lähittekö kattoo tiettyä bändiä vai ihan vaan pirutta? Kalva ja ryyppää. Mä menen tonne omaan leirin. Porvam ja ryyppää. Me naimisiin mun kanssa. Mennään hyvillä tänne. En voi. Tässä käy aina näin. Miks? No ku... Avaata! Ihan helvetin. Aksu! Ootteko te ihan kahdestaan vaan? Kahdestaan ollaan. Kyllä, kyllä. Ai siis sit hittoo. Mä voin aksua antaa sulle pienen tota niin se on se lähulutkinen sana. Joo, sä pidät nyt turpas kiinni, ketkä. Me keskustellaan sit tästä. Me keskustellaan kotona. Kyllä. Pää kiinni pitkä tukka. Niin. Joo, ei mitään. Muuten on hyvä meininki, kaikki ok. Menestikö mennä huomenna uimaan? Ehkä. Riippuu säästä. Ehkä. Lähettekö vielä kattoo Battle Beastia? Kyllä. Kyllä. Lähette? Kyllä. Menestikö mennä Mospi? Jos hän menee, niin tuuppaatko häntä? Siis joo, todellakin. Joo, ja just noin. Ei mitään niin, semmoista niin, tönimistä, niin. Se on homoille. Se on homoille, niin mä tuun riisuun sut. Ai, pitäisikö ottaa se palli, se auki? Jos sä otat. No ei joo, todi. Nyt se vitsi meni ei, pilalla. Perkele, törmätään Battle Beastissa. Joo. Kiitos ja... Pidä itses miehenä. Sun kanssa törmätään vitu leirissä ja meillä on puhuttava. Kello on hevon vittuan väliä, yö on ja vittu palumiin soittaa. Mitä vittua te enempää haluta? Lähtääkö teistä?
on sulle aamupala. Meni vähän myöhään eilen. Ääni lähtee. Kuitenkin helvetin kiva on ollut tänään. Joku aloittaa jossain vaiheessa. Mä oon kannan mun ohjelma-aikataulusysteemin johonkin ja... Niin, ei se mitään. Katsotaan vähän myöhemmin, kun mä saan housut jalkaa ja pääsen tässä ylös, niin... Sit otetaan lähimmäistä lähietäisyydeltä. Miten tälle pääsee? En minä. Tuosta pääsee. Heitä sitä kananmolan päälle. Huomenta! Toi. Siinä on sun munassaan. Mä oon heittänyt Miroa tänään kananmunalla päähän. Mitä te ootte tehneet? Kaikki hyvin. Haluatko sä selittää mulle, että kaksi naista on Mersa? Ei mitään ajua. Joo, no siis. Niin mä oon tää. Kaksi naista ja Mersa. Ei, ei hyvää päivää. Vittu, kello on 10:30. Runkkaakohan toi Miro tuo? Ei juurikaan. Papereilta katsotaan. Ei, niin olikin jo. No niin. Kello on jotain. Iltapäivä kuitenkin. Jotain kahden pintaa ja... Numero 32.30 edelleen. Me tultiin tähän tämmöseen hienoon leiriin, pyöriin. Ja tota... Nyt lähdetään vittu saunoon. Ensimmäistä kertaa... Näillä reissuilla, niin nyt lähdetään oikeesti saunoon. Se on vittu hienoa se. Se on jeesiä. Piirretään se hyvin ja siihen pullon kylkeen silleen. Ei mitään. Katsotaan lisää, kun päästään saunan päälle, niin miltä näyttää, kun ollaan saunomassa. Ja sen jälkeen sitten, jos ehitään, niin eläkeläiset, jos ei, niin... Sitten jotain ihan muuta. Punaviiniäkin näyttäisi olevan. Ei jos siis jallua ei nyt näy, mutta jos teillä on jallua, niin tarkoittaa toki orkesterille, koska heille varmasti maistuu. Ja mä oon vähän huolissani, koska nuo vanhukset tuolla näyttää vetänyt huomattavasti kovemmalla sykkeellä kuin te. Joten nyt pikkasen huutoo ja eläkeläiset lavalle. Taskusta tarvitaan... ...sitä nauhuria. Thank you.
kuunnelkaa tää. Murha Martikainen, kaksi naista ja jätkä herää Mersun takakot. Mitä vittua tapoa? Joo. Oli villi yö, sanoiko näin päin. Mä en tiedä mitä mä eksyn sinne, mutta... Se on löysin itseäni, mutta jostain kumosin. Mä etsin enemmän aika kontipleitani itseäni, mutta aika penkiltä, mutta kumminkin. Tuota näin päin, että leiristä leiriin ja sitten jossain vaiheessa eksyttiin Mersun. Really? Mä en saa. Ikinä. Ja sitten... Tällaista se välillä on aina. Tätä on odotettu, tätä on haettu. Nummirock 2013. Ensimmäinen iso päivä, mitä lähdään päälämään tänään. Aatossa on avunnumeraat. Come on! Kaikki nyt vittu viikin kypärät päähän. Nyt mennään. Yeah.
Kiitoksia New York! Kiitoksia Suomi!
kerta toden sanoa. Tai sitten neljäs kohta, katsotaan. Neljäs kerta toden sanoa. Right to Remain Silentia ja tultiin vaihtaa vähän vaatteet tähän leiriin. Kattokaa nyt. Voi jumalauta. Mutta toisaalta se saa aina korjattua. Puilla se on ollut kasassa tähänkin asti, niin miksei tästä eteenpäinkin. Nikolle seuraavaksi, kun tästä nyt päästään, saadaan vähän kevyempää vaatetusta päälle ja muuta. Niin ei mitään. See you in the fucking festival zone. Sydämellä keijo. Tulihan se interskoisi. Kyllä. Se siitä, että Lassi ei saa olla 15 vuotta. Ei saa enää täältä. Virsen koin. Se on ollut pian rikas jätkä huomenna aamulla. Kohti iän menee rupee hiliisemään. Mä tiesin, että oli hyvä ilta, että ei ottaa Mitä sä oot? Oikeasti, niin mihin sä luulet, että sitä käytetään? En mä tiedä, sä oot vaikka taitella. Virtaa maisin. Nyt ei valitettavasti käynyt niin. No mä oon yksi kävelevä taidettu. Mitä se on? Matkivene. 13. Nyt ollaan jonottamassa viimeistä päivää.
Ei täti vaan piruttakseen ottaa tämmönen. Näytetään vähän, tätä tää on. Istutaan jonossa. Istutaan. Niin, meininki on tällä kohdalla. Ei mitään, Kalmehia kattoon, siitä pitäisi teille tulla videoita ja sit tota Sister Sini taitaa olla seuraava semmonen isompi, mitä oikeasti lähdetään niin tekee teidän takia. Niin tota, ei mitään, meininki on kohdallaan, juhannus on kohdallaan, kaikki on vielä hengissä toistaiseksi. Niin tota, siellä on poika, niillä on pitkä lasten pelastusliitto. Mitä sä teit sun?
No niin, Janin keittiössä, elikkä toi sanoo tällä kertaa Aksun keittiössä. Näin... Niin, näin syödään juhannuksena. Tomaatti, pekonia, kahvia ja... Hyi vittu! Kuumaa kuin perkele, mä poltin suuri. Mut hyvä! Siis maussa ei oo mitään valittamista. Helvetin kuumaa vaan. Otetaan uudestaan. Noin. Ja siis tämähän paranee tietysti tällä. Tää perinteinen. Ei mitään. Laitetaan sitä tuosta ja... Tuoteksi. En mitään rupee sun saatana suicidereita laittaa tälle. Oma on merkkis perkele. Nyt on maku kahalla. Aista, oikeesti ei oo paha. Ei, sitten mä en. Mokit yläpuolella korvat. Ei, ne on korppikotkin. Aportti kahvis valmiikki. Höysteen. Mitä vittua vaan taas tehty? Oi vittu. Onko tää sanottava? Etkö aportti? Juo, mahti. Mä en sun aporttia. Ei vittu. Päästään tänne, kun sä sikkiä. Kiitos, virallinen hyväksyntä saatu. Tästä on hyvä jatkaa. Koskaan kuulostaa koko päällistä mitään, mutta nyt vakuutti. Jepu jee, treidaillaan skebat takaisin ja... Tää on sitten tää seuraava. No, parannetaan se tähän, mä lupaan sen verran. Tässä on vähän Panteraa henkeä, kummoni dikkaa Panterasta. Tulee sieltä ääntäkin, loistoa. Vieläkin kertalleen pidän pienimuotoisen lopeta. Mainospuheen. Merkkaria, supportatkaa meitä, päästään himaan täältä niillä rahoilla. Jos vitu jees. Taas Gatecoat! Nyt mennään! Oh,
pistolla jos voi on. Lauantai, tilannepäivitysleiristä. Kaikki rupeillaan siinä kunnossa, että tiedätkö, jos sä luulit, että sulla on vitun hieno juhannus, tsekkaa vittu tätä paskaa. Siinä sulle juhannusta, saatana! Sorry, just have to do it. Sorry, sir. That's the smell of I am, okay? You guys ready for another song from the latest album? You're still feeling it, right? You're feeling it? Alright, rock out to this one. It's a song called Chunk. I'm gonna be with you.
taas kerran, lauantai myöhä yö, ja niin. Tarviiko tää nyt sanoa mitään enää? Vittu! Tarvitteeko tää esiin? Seksikään mies ikinä, Uuno Turhanpuro. Miten menee? Mitäs tässä juhannuksia? Voi helvata helvattu, kun on näitä naisia ollut niin perkeleen paljon, että tätä nummilokin ajalta, niin meikäläinenhän on siis tästä porvasketeen alta intohimojen täyttämä mies. Ja mitään tällaista pysyvämpää suhteita ei ole vielä löytynyt, koska kenenkään pankkitili ei ole niinku riittänyt pitempään seurustelua varten, mutta yritys on ollut kova kuule. Siis iltahan on vielä kovin nuori. Voi vittu, mitä sä nyt pitäis enää sanoa? Mitä sä oot tehnyt sun juhannuksella? Joo, ei kiitos, se oli siinä. Niin... Tältä näyttää vittu elämässä epäonnistunut rokkari, joka on neljättä päivää, jossa on vitun numerokista. Niinku, en vittu kadot päivääkään, mikään ei vituta yhtään eikä mitään. Ja tota, ei mitään, seuraavaksi rytmihäiriö. Lähdetään juomaan vähän kantiilaa ja katsotaan mitä vittu asekoulua tästä vitun paskat tulee. Ja sen jälkeen melko varmasti poromi siihen suoraan perään. Ja... kivaahan meillä on. Ainahan meillä on. Missä on kivaa? Ei tässä piirrytä. Pysykää mukana. Numero dokumentti 2013, lauantai. Tästä tää ryhmistä odotelusta törmättiin tällaseen herras mies on varmaan oikea sana. Nimeä kysyä. Rasse on oikea, tai niin sanottu kutsumani. Tästä vaiheesta rupeillaan ihan vitun typerä kysyä kaikkia näitä perusjuttuja, niin onko ollut kivaa? Siis, niinku tämä niin sanottu toinen virallinen päivä, niin ihan vitun mahtavaa, ihan oikeesti niinku, siis bändejä mitä ei oo ikinä nähnykään, niin mut vittu, no joo, eka kertaa, niin vitun kova. Kyllä. Ei siis tukka pyöri ja veri lentää, niin mikä vittu ettei. Ei. Joo. Joo. Tota, onko vielä jotain mitä erityisesti ootat? Mä en vielä tehdä. Sanotaan näin, että rytmihäiriö on yksi mitä odotan. Kerran olen nähnyt tämän kyseisen bändin. Rytmihäiriö on yksi mitä odotan kaikista eniten ja tota, heidän uusia biisejä Todellisuuden mestarilta ja Puudumi on myös yksi. Ja sit on pakko tää kysymys, että meistä lähtee Bospittiin. Tai Podomissa. Minä olen ollut jokaisessa vitun Mospitissa, mikä helvetti täällä festarilla on ollutkaan. Eli siis niitä lähtee? Kyllä. Rytmiksen Mospitissähän voi päästä painimaan. Ojatta peistää koko lailla potista. Eikä syrsi hittoota. Nyt saa, jos on jotain sanottavaa maailmalle, niin anna palaa. Tämä on minun ensimmäinen nummirokkini ja Joni. Vittu, sen mä sanon, että Joni. Vittu mä tulen olemaan täällä tulevinakin vuosina, mitä tulen elämään. Tämä nimittäin on voittaa, ainakin tänä vuonna tää voittaa kyllä. Voittaa tuskan 100%. Hei, black metal mies! No mitä? Näytä pitää. Hieno! Kiitos. Ole hyvä! Älpä nyt tänne niitä. Entäs Pirjo? Mutta, hei! Hyvää juhannusta! Samoin! Kyllä. Hei, kiitos, saatiin. Niin, siinä tehdään tuskaa. Oli... Mitä teette? Ei tässä voi mitään muuta sanottua. Missä on lukko? Jos teillä on haluat mukana, pyytäisimme avaamaan kasvimaansa. Se on
soitettu kappale, jota soitetaan ainoastaan parhaissa bileissä. Koska saatana sanoi! Thank you.
niin myös tää. Numero dokumenttivittu 2013, mitä vittua? Parempi tapa lopettaa juomis, kun Children of Bullfucking Forum tuolla. Ja niinku, nyt vittu lähtee koko vittun homma käsistä. Ja niinku, joku vaan yöllä. Mut niinku, tästä ei lähe paremmaks juomis, perkeleen yö muutu.
Wow. Holy fuck! Jumalauta. Numerok. Vitu mahtava nähdä täällä. Mitä vittua teille kuuluu tänään? No vitu paljon parempaa kuin mitä meillä tulee presidentti Kekkoselle kuuluu just tällä hetkellä. Hei niin Janne Virman, mikä nyt on vuosiluku? Se on siinä 75. Okei. Okay. No oli mitä oli, mutta aivan vitun hyvää juhannusta 75 teille kaikille oikeesti. Mahtavaa olla teidän kanssa. Mä muistan, miten se menee. Se olikin hyvää juhannusta 2013, eiks näin? No oli miten oli. Tää on meidän kesän viimeinen festari. Ja me ollaan vedetty ties missä, muun muassa Espoossa. Ja jopa sielläkin oli kaksi vitun isaa moshpittia molemmin puolin lavaa. Ja mä kysyn teiltä Nummirock, voitteko te pistää neitä turpaan vai ette? Katsotaan, mitä tapahtuu.